Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things. Huomenta. Pitkästä aikaa. Mulla on ollut vähän... Oottakaa, mun on pakko laittaa tätä tähän näin. Olisitko nyt pestä hampaat näköjään? No, näin. Ei näin. Näin. Kenties. Näin. Okei, te ootte nyt vähän tällain hassusti. Joo, pitkästä aikaa. Vähän on ollut terveydentilassa ongelmia, niin mulla on vähän jäänyt kuvaaminen. Ja hän katsoo minua hyvin tuomitsevasti. Ja aika väsyneen näköisenä rakas. Mutta sen siitä saako herra puoli 7. Eikö susta mennä takaisin nukkumaan? Niin, etuskaliini. Joo, on jäänyt kuvaaminen vähän vähiin ja nyt sitten on pikkusen parempi tilanne, niin jee, jaksan taas kuvata ja muutenkin enemmän touhuilla. Mä oon ollaan lähdössä perhekerhoon, mun sisko tulee kans sinne ja käydään siellä mutka ja sitten tullaan kotiin ja ollaan siis herätty 6:30, koska hän oli sitä mieltä, että sen jälkeen ei enää tarvitse nukkua. Mä eilen sain sen nukkumaan vielä sen jälkeen, mutta tänään en sitten enää edes yrittänyt, kun mä tiesin, että meidän pitää lähteä, niin mä ajattelin, että ihan sama parempi vaan herätä. Ja... Näin. Ja no mitä meille kuuluu? Meille kuuluu hyvää. Eetanen oppi eilen kääntymään selältä vatsalleen, mutta tänään hän ei ole kääntynyt ollenkaan, eikä yölläkään. Ja vähän... On väsynyt Eetuska, mutta Eetanen on vähän semmoinen, että se saattaa kyllä herätä aamulla, mutta sillä se niin kuin tosi aikaisin, eli 6:30 tai vaikka 7, mutta sitten sillä se niin kuin ei ole kuitenkaan sillä, että se olisi niin kuin sillä, että se jaksaisi kauheasti, että se sitten väsähtää aika nopea ja minun tässä tuonne 9 asti jaksaa, saa nähdä tunti vielä, että mitä hän sanoo? Nyt vaikuttaa nimittäin vähän jo sille, että uni saattaa tulla. Niin, joo. Ja muuten semmoista. Meillä alkaa lauantaina vauvauinti. Jee, vähän jännittävää. Ja ne huomaatte, että mulla vähän väsyttää. Nyt on yötkin mennyt sillä lailla ihan näpsäkästi, että vähän sitä mahaa edelleen itkee, meillä edelleen niitä masuvaivoja on. Ja ne ei näytä nyt oikein korjantuvan, mä en tiedä, että pitääkö siitä olla johonkin yhteydessä vai miten tehdä. No, me ollaan kiinteitäkin aloitettu tässä maistelee. Ollaan maisteltu luumusasetta ja kasviksia ja perunaporkkanaa ja päärynää. Mutta aika sillain varovasti, että... Ei pahentus nyt ainakaan ne mahavaivat. Mutta kyllähän niistä hirveästi tykkää. Suu ammollaan ainakin luumusasetta ottaa. Ja kaikkia muitakin. Ei se ole vielä niin kuin mistään sanoa sillä, että kaikki on hyviä. Ja joo. Tää katsoa, että pitääkö mun laittaa toille nyt laittaa tuo. Eetanen nukkumaan vielä hetkeksi ennen kuin lähetään. Niin. Tervetuloa tälle videolle ja toivottavasti te tykkäätte pitkästä aikaa.
just tultiin Sofian kanssa tähän kotiin ja me käytiin sitten mutka mun siskolla vähän aikaa ja tultiin kotiin nyt ja mä oon nytten pari viikon ajan joka päivä laittanut robotti-imurin päälle, kun mä oon lähtenyt johonkin. Niin, meidän sohva on aina tämän näköinen. Mä aina kassaa siihen kaikki. Ja sitten meillä on tuolla vessassa on sitter ja sun muuta. Niin. Ne on kyllä tosi mukavia nuo kerhot ja nyt mä niin kuin oon huomannut, että Sofiakin alkaa siellä vähän sillä enemmän innostua ja seuraa paljon niitä muita lapsia ja saattaa niille vähän naureskella ja sillain. Se on kyllä ollut tosi mukava nyt huomata ja kiva, että on vähän sillä innostuu niistä nyt. Mulla alkoi niin älyttömästi nyt väsyttää. Mä oon juonut 4 kahvikuppia tänään. Ja se on monesti vähän liikaa. Alkaa sitten ihan älyttömästi väsyttää. Tekis mieli vaan nukkua, mutta Sofia nukahti tuossa rattaisia, kun tultiin kotiin ja sain oven kiinni, niin hän heräsi. Ja seuraavat päikkärit on sitten parin tunnin päästä. Nyt mä oon niinku huomannut, että paremmin semmoista päivärytmiä, mitä sillä niinku on. Ja mä en tiedä, onko mä vielä sitä sanonut, en varmaan sitä on pitkä aika, kun on viimeksi kuvannut, mutta nyt on niin kuin alkanut mennä jo tosi aikaisten nukkumaan. Kun aikaisemmin meni 10:00, niin nyt menee siinä 7:30. 8:00, vähän riippuu miten niin kuin nuo viimeisimmät päiväunet on, mutta suunnilleen silloin. Ja jaksaa niin kuin olla herreillä semmoisen pari tuntia, 2.5 tuntia, jos kovin venyttää. Ja sitten yleensä niin kuin nukahtaa aika kivasti. Vähän oli viime viikolla semmoista taistelua se unneen meneminen, mutta nyt on sillä ihan kivasti nukahtanut. Kun hänellä väsyttää, niin hän nukahtaa. Ja yleensä sylliin saattaa vähän itkeä, mutta se ei ole enää semmoista huutoitkua 10 minuuttia, mitä se aikaisemmin oli. Niin. Se on mukavaa. Mä ostin itselle tuplan, mä ajattelin sen tässä syökässä ja joo. Vähän on ollut sellaista, niin kun, varsinkin kun tuo mun niveltilanne ei ole ollut hirveän hyvä. Ja sitten kun häntä pitää tietenkin paljon kantaa, pitää paljon niin kun pitää sylissä ja sillain, niin on ollut tosi semmoista niin kuin raskasta ja mä oon välillä ollut vähän semmoinen niin kuin, vähän ollut semmoinen alakuloinenkin fiilis, että tietenkin kun se on se tulehustila elimistössä, niin se väsyttää ihan hirveästi. Ja sitten ei sillain niin kuin, monesti niin kuin tuntuu, että ei oikein niin kuin herää. Se on tosi jännä, että tuntuu, että ei herää ollenkaan kunnolla. Mutta nytten on vähän parempi, niin on niin kuin parempi fiilis, mutta on ollut vähän niin kuin raskasta tässä nämä muutamat viikot ja vähän semmoinen, en mä tiedä, vähän semmoinen surkunen alakuloinen fiilis. Mutta monesti musta tuntuu, että syksyllä ylipäänsä tulee, vaikka mä hirveästi tykkään syksystä. Tiedän, miten mä saisin tämän, olisiko näin hyvä? Näin. Tykkään syksystä tosi paljon. Niin, jotenkin niin kuin silloin tulee monesti vähän semmoinen alakuloinen fiilis ja semmoinen, että mitä mä aion tehdä mun elämällä, mikä mun tarkoitus on. Ja sitten niin kuin sitä jauhaa ihan hulluna omassa päässä sitä hommaa. Ja toki nyt sitten kun on lapsen kanssa kotona, niin ensinnäkin kun se on niin intensiivistä, mä niin kuin kovasti yritän olla läsnä. Niin paljon kuin mahdollista, että en käyttäisi puhelinta. Ja toki nyt kun mä kuvaan, niin silloinhan mä en ole niin läsnä. Mutta yritän olla läsnä ja leikkiä ja jutella ja laulaa ja tällainen. Sitten se on, siis mä ihan totaalisesti hukkasin, jos mun ajatukset, mitä mä olin sanonut. No kuitenkin on intensiivistä ja sitten jotakin fiksua vielä. Oh,
hyvänen aika. No, anyway. Niin, sellaista. Me tässä vähän aikaa leikiskellään lattialla. Mä ajattelin käydä hakemaan ihan jäätävän kupin vettä. Mulla on ihan hirveä jano. Ja mä varmaan syön sen tuplan, minkä mä ostin. Pieniä on ihmisen ilot nykypäivänä, tiedättekö sitä? Mä täytyy sanoa, että sitä mä kaipaan ihan hirveästi. Että sais niinku rauhassa katsoa jonkun sarjan tai pelata vähän aikaa. Että vaikka mäkin, niinku, kun hän nukkuu, niin saatan katsoa jotakin tai pelata. Mutta mä oon niinku koko ajan, tiedättekö, on vähän semmoisessa hälytystilassa, milloin se herää, milloin se herää. Niin sitä ei niinku sillä tavalla, ei oikein niinku saa olla, tai sais, mutta ei ehkä osaa olla niinku rauhassa vaan. Niin se on niinku ollut vähän semmoista, mitä mä en niinku osannut odottaa ollenkaan, että semmoinen fiilis olisi tosi monesti. Niin sitä mä niinku kaipaan, että mä saisin vaan niinku olla ja katsoa jonkun sarjan tai pelata vähän aikaa ilman sitä, että mun pitäisi olla siinä hälytystilassa, jos hoksaatte mitä mä tarkoitan. No, mä haen ison vesilasin ja se voi tuplaan. Voi pahoita. Syökästiin, ja nyt on tosiaan sukuvakulma, anteeksi siitä, mutta mä tajan lähteä vähän Eetasen kanssa nukkumaan, jos se alkaisi nukkumaan, ja kiva, että olette ollut täällä mukana mun päivässä tänään. Toivottavasti teille jää jotakin tästä kätteen, ja Eetasella hirveästi kiinnostaisi tuo kamera ja tuo mikrofoni ja se kauheasti haluaisi niitä hipeilyjä jatkuvasti, mutta kyllä sinä nyt kuulta sinne ilmankin pärjäät. Huomenna mä lähden mun kaverin kanssa Ideaparkkiin. Tästä meiltä pääsee bussilla sinne, niin saapa nähdä, se on aika pitkä kuitenkin se bussimatka, kun me ollaan yleensä tosi semmoisia lyhyitä 15 minuuttia, varmaan korkeintaan pisin matka, niin saa nähdä, että sinulla vätyttää. Että miten se menee. Mutta hyvin se menee. Mut joo, kiva, että oot ollut täällä ja me näemme taas uudestaan. Hei hei!